Hyvä ollut tonkia tuolla konnella kyllä. Ruppes olemaan nuo kannot kaivettuna ylös kaikki. Mitä tarvii. Aikamoisia häkkyröitä. Ojaki pois siihen kaivettuna. Nyt pitäisi tuovilla lapiolla käydä tuosta. Se on sähkökuoppi tuossa puskassa. Tuolla on toinen, niin ei hirviä. Hirviä mennä hirveästi tuosta välistä tonkimaan. Tää lapiolla ottaa varovasti. Semmosta ojaa tuli siihen. Joo. Tässä noita kuskata vielä kaatopaikalle peräkärillä lähtee. Tuo on tuo yksi helvetin rohjake kyllä niin painava, että millä helvetillä mä saan sen peräkärri. Tää varmaan ottaa sähkövinssi ja vetästä sille se kärri. Joo. Tässä sitten tuo oja kaivot tuosta seuraavaksi. Sitten pitää poistua näitä marjapuskia osa tästä. Kun sovin leikkurilla tuosta välistä ajaa. Tuosta välistä noin kaksi ainakin poikkeja. Ja. Tässä olisi kyllä ensimmäinen öljynvaihto ruppeisi olemaan. Kohta ei mennä rasvua. Pitäis melkein rasvata kittämään tuossa välillä. Nämähän tahtoo nää korkit. Kaikki on avoinna. Pitäis rasvata sitä värkkiä. Rasvata värkki välillä. Tää vähän seuralla noita käännön tuotta pultteja. Kun ne löystyt. Tähän nää alapuolelta tuntuu käillä, kun ainakaan tuo pultti ei pyörikäs. Entäs tuu? Onko siellä öljyä vai minä? Tää on öljyä. Vuotella myrkyllä. On sillä moottorissa vielä öljyä. Kyllähän tuo ainakin tikku on märkynä. Tuo se hankoo aina muahan tuo perkele tuo. Tässä on mitenkään kestämään tällä yläase. Nyt jos se kestää. Joo. No hei, ne jemmis. Johan tuo vielä on osoittautunut ihan hyväksi vehkeeksi. Ei pidä kehua vielä, ei oo. Hirveen monta käyttötuntia. No niin, ei pidä kehua, tiellä on jo tullut öljyä sylinteriin. Kun se vuotana teiltä ylempää. Joo. Tuota pitääkin ruveta jo seurailemaan. Öljytippa oli ilmestynyt siihen. Se on niin räväkkä tuo nostoliike, että se tahtoo aina junttasoo tuon noston aina niin tuon pohjaan asti tuo sylinteri. Vähän liian raju on tuo nostoliike. Ei oo muut sylinterit, ei oo vuotta.
Seurataan tilannetta. Joo. Ei mitään, kun siitä vaan ojoa kaivamaan. Ojaa kauha olisi kyllä hyvä, kun se tuotekö niin terävä reuna se siitä reunasta, niin ei tule oikein hyvää. Jospa se nyt ajas asiassa. Tämä heinikko pitää tästä tonkia helvettiä. Tehdä siihen vaikka vähän syvempi oja. Ei mitään, palattu.